Rakkaat kuuntelijat, tänään meidän kanssa on yksi niistä harvoista suomalaisista, jolla on IFBB Pro-kortti. Toisin sanoen tällä henkilöllä on lupa kilpailla kehonrakennuksessa maailmanluokan kilpailuissa. Viivästelemättä mennään tutustumaan päivän vieraaseen. Hyvät katsojat, meillä on tänään tämän pöydän äärellä Aleksandros Stavroulis, a.k.a. Flexandros. Give it up. Thanks, man. Kiitos itsellesi. Kiitti, että jäbä tuli tänne. Niille, kun mä tiedän, että jengi tuntee sut fitnesskenestä, mut mun skene, mihin ei kuulu hirveästi jengi, niin ne ehkä saata kaikki välttämättä seuraa samalla tavalla niin kuin kehonrakennusta ja tällaista. 2017 Arnold Classics Men Physique. Joo. Euroopan mestaruus, neljäs sija. Itse asiassa korjataan. 2016 mä voitin Euroopan mestaruuden ja siitä sitten sain tämän ammattilaiskortin statuksen, jotta näissä ammattilaiskilpailuissa saa kilpailla. Ja 2017 sitten menin kokeilemaan tässä Men's Physique-sarjassa ja tulin neljänneksi. Tässä on vähän tämmöinen kevyempi kehonrakennussysteemi, esteettinen fysiikka tavoitteena ja nyt mä aion siirtyä sitten vähän tämmöiseen isompaan sarjaan. Mutta ensinnäkin mä haluan sanoa sen, että monelle se on niinku unelma edes päästä tuohon niinku kilpailuun, sanoisit sä? Mulle se kilpaileminen ei ole ikinä ollut mikään juttu. Se on vaan ollut semmoinen sivujuoni, sit kun on muutenkin harrastanut ja dikkaa tästä jutusta. Niinku tää elämäntapa ja semmoinen, mitä tekee muutenkin, niin sit kilpailua on tullut vähän enemmän sit muiden ihmisten kautta, kun he on ollut sitä mieltä, että nyt pitää mennä kilpailemaan. Ja no, siinä mielessä on ollut oikeassa, että en mä tiennyt, että miten paljon mulla potentiaalia ennen kuin kävin kilpailemassa. No onneksi niin kuin jengi puski sut eteenpäin, koska pakko sanoa, että sä oot vähän niin kuin minä, että me ei tykätä hirveästi puhua omista jutuista silleen, että hei, kato kuinka, tai validoida itseämme. Kyllä me tykätään puhua siitä asiasta itsessään, mutta ei se ole semmoinen asia, mitä sä tykkäät, niin kuin, että hei, arvosta mua, koska mä oon tää. Nimenomaan. Juuri näin. Se on hyvin kiteytetty. Että kyllä mä tykkään keskustella, niin kuin me varmaan tullaan puhua paljon muistakin jutuista kuin pelkästä bodauksesta, mutta se nyt on ehkä se keskeinen juttu toistaiseksi tässä, mutta vaikka se on se, niin kuin, mitä tekisi muutenkin ja mitä haluaa tehdä elämän loppuun asti, niin silti kyllä mä teen paljon muitakin juttuja. Miten me päädyttiin tähän pöydän äärelle? Pari päivää sitten mun hyvä ystävä, meidän yhteinen kaveri, niin toi meidät yhteen ja sitten sanoi vaan, että hei, muttakin tekee mediajuttuja ja sulta, miten tämän sanoisi nyt silleen fiksusti, sanotaan, että sä et ole ollut niin aktiivinen ja käyttänyt sun täyttä potentiaalia median suhteen. Kyllä. Mä en ole halunnut ikinä tehdä sitä, mitä muutkin tekee. Niin. Ja sit se on ollut mun ongelma, että mä en ole, että sit se on tuntunut, että joo, mä kuvaan näitä treenivideoita, mitä kaikki muutkin tekee. Vaan että sit se on jäänyt kokonaan tekemättä. Mut mä ymmärrän täysin tommosen somen lakon tai silleen, että haluu eristäytyä somesta. Some on kuitenkin aika uusi ilmiö. Mä en halua olla se tyyppi, kuka sit niinku livenä. Toi on se tyyppi, kenellä on toi tosi kova somessa ja sit sä näet sen livenä, niin se onkin jotain ihan muuta. Ei vaan, jos mahdollista, mä oon mieluummin toistepäin. Mä oon niinku kuvia, mitä ei ole hirveästi muokattu ainakaan, ja sitten niinku näkee livenä, että vau. Wow. Se, että sä lähdet muokkaamaan niinku sun kehon muotoa, niinku vyötärö kapeammaksi, olkapäät leveämmäksi, niin mun mielestä se on se, niinku, että mihin mä en ikinä suostu. Muokkakaa teidän käsi salilla, ei siinä Photoshopissa. Mennään sitten päivän aiheeseen, bodaus. Mitä se merkitsee? Se on urheilua, taidetta, niiden niinku yhdistelmä. Sitten mitä se mulle myös niiden lisäksi merkitsee, niin on niinku, se on niinku terapiaa, omaa aikaa. Toiset tykkää kiillottaa niiden autoa, toiset tykkää. Niin, tai tiedätkö, kun jotkut vaikka, tässä olisi vaikka tämä nettiroolipeli esimerkki, tai vaikka auton tuunaaminen. Joku, tiedätkö, jonkun projekti on se, että silloin se auto, se harrastaa sitä, eikä se tee sitä sen takia, että pelkästään sen lopputuloksen takia, että mä haluan tämmöisen auton, missä on
1300 hevosvoimaa ja näin, vaan se on se matka, että ne dikkaa veistää sieltä, että sä muokkailla vähän, niin mulla on vähän se, että kyllä tietenkin mulla on tavoitteet, mutta se mun tavoite on semmoinen ympäripyöreä kuin semmoinen kuin täydellinen fysiikka, mitä ei voi saavuttaa. Mutta on hyvä, että sä tiedostat. Joo, se on jatkuvaa veistämistä, mutta sitten se matka, mä dikkaan siitäkin. Se on sitä samaa, mulle se on sitä kuin sille jollekin autotuunajalle se puuhastelu, kun saa vaan se konepelli ja sitten alkaa niin kuin innostuneena siellä. Niin aina kun mä menen puntille, niin se on sitä. Aina mulla on se into sitten siihen treenaamiseen. Se, en voisi kuvitella, että mä ikinä lopettaisin kuntosaliharjoittelua. Että what's up? Mitä on nytten tulossa niin tulevaisuudelta? Tai mitkä sun pläänit tähän lähitulevaisuuteen? Mulla on ollut semmoinen yksi plääni niin kuin pitkään, että joskus mä vielä kisaan ja hyödynnän tämän pro-korttistatuksen. Ja tavoite olisi kilpailla siellä olympiassa. Ja sanotaan nyt tällainen realistinen arvio niin kuin 5 vuoden sisään. Mm. Olisi siellä. Totta kai olisi kiva päästä jo ensi vuonna tai sitä seuraavana vuonna. Tai no joo, sanotaan suoraan, että kyllä mä niinku itse mä oon semmoinen kilpailija, että kyllä mä haluan aina voittaa kilpailun. Vaikka mä pääsisin olympiaan, niin en mä ole silleen, että jes mä pääsin sinne, vaan sitten kyllä mä yrittäisin, valmistautuisin siihen malliin, että mä yrittäisin voittaa ihan tosissaan sen. Mitä nyt tässä tulevaisuudessa? Sä oot ollut vähän niin kuin somelakossa niin sanotusti, tai miten tän nyt haluaa sanoa. Niin, what's up? Ootko tulossa takas? Onko tämä merkki monesta merkeistä? No ei sitä oikein paremmin voi sanoa. Somelakossa, joo. En ole pitänyt ikinä oikein, niin kuin se on ollut mulle vähän semmoista vastentahtoista se sosiaalisen median sisällön tuottaminen. Mutta kyllä mä nyt olen päätynyt siihen, että kyllä se olisi järkevää. Onhan se vähän keinotekosta. No, eihän tämä ole normaali, että täällä on valaisut ja kamerat, tiedätkö, naama edes. Joo, ja se on ollut semmoinen kompastuskivi mulle, että niinku pitäisi esittää jotain. Mutta kun mä oon tajunnut nyt, että ei oikeasti tarvi. Mm. Ja kyllä mä haluan tuottaa sitä sisältöä, koska ennen kaikkea siksi, koska mut niin paljon kysellään jatkuvasti, että milloin sä niinku teet jotain videoita. Ihan päivittäin tulee porukka kysellä ja on tosi kiinnostuneita siitä, niin mä mietin sitä, että miten paljon muhun on jotkut YouTube-videot joskus nuorempana vaikuttanut. Ja jos mä pystyn niin olla vaikuttaa muihin ja saada niille viihdettä tai tietoa todellakin. Se lisää merkitystä niin elämään ylipäätänsä ja antaa sille bodauksellekin myös isomman merkityksen, vaikka sillä onkin tosi iso merkitys. Nimenomaan, että ei sitä tarvitse aina piilossa tehdä siellä luolassa, vaan vähän näyttää muillekin, koska tässä on paljon niinku investoitu henkistä fyysistä. Ja fyysistä niin kuin juttu, niin on se kiva, jos muutkin arvostaa sitä. Nyt kun sä tuut takas, niin mikä sun plääni on? Kerro vähän, että mitkä on nyt seuraavat stepit? Alustava suunnitelma on ensi vuonna kilpailla. Et siihen nyt on lähes vuosi aikaa. Olisi Euroopassa, Romaniassa noin kilpailut, mutta siihen on tosiaan aikaa, mutta tässä niin kuin sitä odotellessa niin olisi tekisi treenivideoita ja tämmöisiä niin kuin mitä muutakin minä teen kuin treenaan. Eli dokumentoida elämää. Eli vähän sinne kulissien taakse, tai oikeastaan nimenomaan sinne kulissien taakse, ettei olisi niitä kulisseja, vaan olisi niinku sitä oikeaa arkea. Vanhemmille porukoille se on dokumentoida niinku prosessia tai sitä matkaa. Ja nuoremmalle jengille vloggaus. Se kertoo ehkä enemmän teille. Mitä muut niinku alan ekspertit tai tekijät on sanonut susta? Semmoiset tyypit, ketä mä katson itse ylöspäin, ne on tullut sanoa mulle, että hei, et tajut sun potentiaalin. Kyllä se on ollut yksi suurimpia tekijöitä, minkä takia mä edelleen haluan kilpailla. Semmoiset niinku tyypit, ketkä tietää lajista ja on itsekin yrittänyt kilpailla ja tehnyt kaikkeensa, tulee sana. Mutta toi muu panostus, esimerkiksi ravintopuoli ja tämmöiset on mun kompastuskivi ja siihen on tulossa muutoksia. Voidaan ehkä siitä puhua lisää myöhemmin. Mennään ehkä niin kuin tähän viimeiseen segmenttiin. Siinä mulla on täällä 5 kysymystä. Itse asiassa 6. Mä keksin yhden vikan kysymyksen. No niin, tää tulee yllätyksenä. Sä voit perustella sun vastaukset tai sun ei tarvitse perustella ihan miten sä haluat. Ensimmäinen kysymys on, kumpi on sun lemppari? Hyvä leffa vai hyvä sarja? Sä leffa ihmisiä tai et sä sarja ihmisiä? No mut kun mä oon molempia, mut mä valitsen hyvän sarjan sen takia, että siihen kun sä jäät koukkuun johonkin hyvään sarjaan, sitä voi tykittää niinku sen pari päivää tai jopa viikkoja riippuen toki sarjasta. Seuraavaksi ehkä liittyy vähän treeniin. Iltatreeni vai aamutreeni, jos sä saisit päättää? Aina aamutreeni. Mä oon aamuihmisiä ja mä tykkään treenata aamuisin ja sit se treeni on ohi. Kaikista paskin mun mielestä on jalkatreeni myöhään illalla. Et se jää semmoinen niinku stressaantunut ja semmoinen yliaktiivinen olo, ei saa unta kunnolla. Et
Jos olisi mahdollista, mä menisin aina joskus 12 treenaa joka päivä. Mä syön niinku tuhdin aamupalan, venaan 2 tuntia ja sit menen treenaan. Mä oon enemmän iltatreenissä. Mäkki vai BK? Tehdään tästä vielä vaikeampi tai Hese. Okay. Tässä on 3 vaihtoehtoa. Kyllä mä noista sen liekillä grillatun valitsen. Kyllä se on se BK. Okei. Okay. Näistä vaihtoehdoista. Ei sen enempää oteta kantaa tähän. Ei oteta kantaa. BK ei maksanut meille mitään. Ei ole. Report. Puhutaan vähän lomasta, että olisiko kaupunkiloma sun juttu vai rantaloma? Kyllä se on kaupunkiloma. Tai tykkään roikoilla, mutta jos mä menen rannalle, niin mä haluan, että mä pystyn myös nähdä jotain kulttuuria samalla. Joo, mäkin tykkään silleen, että hyvät niin kuin kaupunkimaisemat ja sitten joku hyvä ravintola, juo kahvia jossain hyvässä mestassa. Jos mä menisin vaikka viikonloma, leikitään mä menen viikonlomalle johonkin, niin mulle riittää, että mä voin vaikka 2 päivänä käydä rannalla. Mm. Ei mun tarvitse siellä joka päivä makoilla, tiedätkö, siellä. Mä tykkään kierrellä ja kävellä ja puuhailla kaikkea. Seuraava kysymys on lihasryhmistä. Etupuoli, niin kuin rinta, vatsa tai selkä? Kumpi on sulle tärkeämpi? Niin kuin jos me jaetellaan ihminen niin kuin etupuoli ja takapuoli, kumpi on sulle mielenkiintoisempi? Tai mistä stikkaat enemmän treenaa? Tai niin, ylipäätänsä, kumpaa sä valitset? Kyllä mä valitsen takapuolen. Siis mä myös tykkään enemmän niin kuin, siitä niin kuin takapuolesta. That sounds wrong, but anyway. No viimeinen kysymys, vasen vai oikea? Vasen. Ei tarvitse perusteluja. Okei. Okay. That being said, onko jotain viimeksi sanoja, mitä sä haluat? Jäikö jotain kertomatta, jos sä haluat tässä sanoa jotain? Jäi tosi paljon kertomatta, mutta niin paljon, että ei mun kannata niitä nyt tässä ruveta. No. Tulee sitten esille myöhemmin. Tohon on hyvä lopettaa. Ja ladies and gentlemen, give it up for Flexandro, one and only, great and powerful. Okei, okay, klikkaus. Näin. Kiitos haastattelusta, Aksu, a.k.a. Flexandros. Jos teitä kiinnostaa, millaista materiaalia Aksu aikoo tuottaa tulevaisuudesta, niin seurakaa Aksua Instagramissa sellaisella Flexandros. For now, stay blessed.